Tuukka Anttila, tänään 3-1 voitto. Aika monta vaimennusta ja torjuntaa tuli tänään. No tänään tuli kieltämättä ihan monta lyöntiä käsille. Mä en tarkkaan tiedä monta torjuntaa, mitä se tilasto näyttää, mutta ihan ok. Mitä se sanoo? 7. No joo, hyvä määrä. Ja sitten viimeisen erään vielä jäätävä syöttövuoro. Sillä vähän se ottelu sitten ratkesikin. No joo, mä oon tässä puoli vuotta säästellyt sitä syöttöä nyt, että kiva, että osu sen tässä johonkin väliin. Että... No, se on ihan kiva, että osu hyvään paikkaan syöttövuoro. Mikä ton tänään teki ton Hurrikaanin 3 erän tommosen ylivoimaisuuden tänään, niin mikä ratkaisi ottelu? No me ollaan ehkä loppujen lopuksi aika tasainen joukku, että meillä niin löytyy ratkaisija tarvittaessa tosi paljon, että niin se on ehkä semmoinen tietynlainen tasaisuus. No eka finaali takana, että nyt täydessä Salohallissa, mikäs täällä oli fiilis pelata, jos verrataan tuohon Loimaan tunnelmaan? No fiilis oli täälläkin ihan kiva, että kyllä aika paljon keltaisapaitaisia ihmisiä oli, että ihmisiä oli vähän enemmän kuin Loimaalla, mutta ihan hyvä fiilis se oli. Millä miettein tästä sitten lähdetään Tamperetta kohti? No, levätään nyt tässä näin ja katsotaan, mitä voidaan seuraavaan peliin vähän parantaa. Ja ei muuta kuin lähdetään pelaamaan uutta peliä. Kiitos tukea ja ei muuta kuin tsemiä taas jatkoon. Kiitos.